Kun astun aamulla laivaan ja näen ihmisiä tanssilattialla 8 aamulla, muistan, että tämä meidän työ on itse asiassa paljon enemmän kuin matkustajien kuljettamista paikasta A paikkaan B. Minulla on sellainen olo, että pystymme oikeasti luomaan asiakkaille tauon arjen keskelle. Se on mielestäni tosi tärkeää ja tuo motivaatio meidän kaikkien päivittäiseen työhön. Eckerö Line on suomalainen laivayhtiö. Meillä on Itämeren paras palvelu, kiinnostavin viihde ja erinomainen ruoka. Osa tämän työn hauskuutta on se, kuinka paljon työtä tehdään kulisseissa, jotta se sitten ulospäin näyttäisi siltä, että kaikki on todella helppoa ja vaivatonta. Henkilökunta on siinä todella tärkeässä roolissa. Meidän pitää lunastaa lupaus Itämeren parhaasta asiakaspalvelusta jokaisen asiakkaan kohdalla. Se tarkoittaa 1,5 miljoonaa kertaa vuodessa. Jotta menestyy meillä, pitää olla asiakaspalveluhenkinen ja vastuuntuntoinen, mutta pitää olla kuitenkin jotain intohimoa lajiin. Sitten itsellä on hauskaa ja hyvä olo välittyy myös asiakkaille. Meillä työskentely on kokemus, joka jää mieleen pitkäksi aikaa. Vaikka tämä ei olisikaan sinun lopullinen työ, tämä on tosi hauska työ matkan varrella. Tervetuloa!